Morjes! Mitä mies? Täällä on meidän rudiherra vanhan koulun tallilla täällä Keiteleellä. Tää on vähän niinku tämmösenä maskottina tän. Rudi eli oikealta nimeltä Rudolf. Ihan oikee aasi. Ja hän oli ennen jokinotkossa hommissa, mutta nykyään kun meillä ei enää noita muitakaan kavioeläimiä on, niin hän sitten viettää täällä aikaansa ponien kanssa tätä nykyään. Ja hyvin on vissiin tullut juttu. Tuutko sä Rudi vähän moikkaamaan? Tuutko? Vai pidätkö säkin turvaväliä? Tai turpaväliä? Se on ehkä ihan hyvä. Pitää tuoda sulle porkkanoita ensi kerralla. Jospa sä sitten tulisit mua moikkaa. Sulla on täällä kivoja kavereita myöskin. Morjes. Vanha koulun talli on tosiaan keiteleläinen tämmönen ratsutalli. Täällä on monenlaista muutakin toimintaa. Bed and breakfastia ja pakopelihuone taitaa olla ja monenlaista jännää. Toki nyt korona-aikaa on vissiin täälläkin omat rajoituksensa, mutta ratsastustunneilla on minäkin käynyt täällä aikana. Tuolla taustalla näkyvässä hienossa maneesissa. Noni. Morjes. Kai sä nyt muistat vielä minut. Vanhan kaveri. Niin. No niin, pikkuhiljaa uskaltautuu lähemmäs. Niin. Otetaan kädet haista niin paljon käsidesille, että ei nyt huvita niitä nuuhki. Mutta jatkahan saa ponien kiusaamista, niin mä lähden jatkamaan reissua. Moi moi!